Kirjamäkin ikkunalaulu. Taikaradio, annapas meille vähän musiikkia nyt. Kiitos! Niin, nyt kaikki mukaan laulamaan ja leikkimään. Hierotaan vähän taikuuttakin tänne käsiin näin. Kas metsää mökin ikkuna, sielt tonttuu ulos kurkistaa. Jäänö laukkaa laputtaa ja oveen koukuttaa. Auta, auta, pyydän sua, metsämies kun vaani mua. Sulle suojan tarjoan, siis kätes ojennan. Nyt leikitään se alku. Ollaan hiljaa ja loppulaulusta sitten lauletaan. Metsämies kun vaani mua, sulle suojan tarjoan, siis kätes ojennan. Hienosti meni. Nyt tehdään leikkiliikkeitä lisää. Ollaan laulamatta, vasta laulun lopussa tullaan mukaan. Suojan tarjoan, siis kätes ojennan. Hei, nyt ollaan koko ajan ihan hiljaa. Tehdään vaan ne leikkiliikkeet. Joo. Onnistuuko? Kokeillaan ja harjoitellaan. Auta, auta, pyydän sua, metsämies kun vaan.